Bentleyn suosittelema kandidaatti oli shokki. Entinen viholliseni, panda. Sen eli nyt paskana, vitu munkkina. Saratana, karmelita petti minua. Kora, kuuleman mukaan, Bentleyn iloitsi. Yes! Paska, turha kai sanoa. Vietimme mukavaa elämää Shanghaissa. Apua! Okei! Pelkää petoa! Pelkää slaita! Se oli paska hetki, niin kuin loppu aina on. Oli kova homma saada slai tapettu. Ahaa! Täällä ollaan! Olisitpa sinäkin kuin minä!